kysymys on, missä täällä Kuopiossa jengi menee kokeilemaan voimaa? Eli sillä runoilla mä tarkoitan, missä miehet tai naiset käy kokeilemaan pitkän työpäivän jälkeen. Se kutsutaan meillä päin grilliksi. Onko täällä mitään grillejä? Mikä? Drive-in? Joo, drive-in kuulostaa vittumpaa. Mikä se paikan nimi oli? Drive-in. Ei, drive-in kiinni kuulostaa vittumpaa. Vittumpaa, drive-in. Drive-in. Oho, mutta ei! Pitääks nää? No, lähdetään drive-ini sitten. Lähdetäänkö testaamaan? Lähdetään drive-in. Lähdetään testaamaan. Feeling